Edellisellä videolla tuohon vaihoin tuo suuttimen kiinnikkeen pidikekynsi mikä on. Mutta siinä sitten sain mukavasti palautetta, että kuuluu vielä semmoista supsutusta ja todennäköisesti siellä sitten on se tiiviste mennyt huonoksi. Nyt täältä ei kuulu pahemmin kyllä sitä semmoista supsutustakaan. Sammutappa! No, katsotaan kuitenkin minkälainen se on siellä se tiiviste, kun nyt semmonen uuskin olisi. No siinä nyt suutin köllöttää. On se pikkuset tuommoinen karstottunut. Kurkataan vähän miltä se näyttää sinne. En tiedä erottaako sinne pohjalle. Siellä olisi nyt se vanha tiivisterengas. Tuossa olisi siihen uusi. Se kun ongitaan tuolta poikkeen ja vähän katsotaan minkä näköinen se on tuo pohja. Siinä se vanha tiiviste olisi. Eihän se tuolla magneetilla olisi muuten noussut, mutta sattuu niin sopivan kokoinen olemaan tämä muoviholokki millä se otin, niin siihen jää nätisti, ei ollut onneksi jumissa. Pitää varmaan sitä pohjaa sieltä puhistella. Ja nyt olisi siitä suuttimen juuresta jottu pikkuset karstaa, mitä mustaa meni. Ja onka poikkeja. Täältä puutapilla pyörittelin pohjaa. Tarkentaisiko se sinne nyt, miltä se näyttää. Mitä siitä nyt erottaa, niin ihan kohtuu siisti. Laitetaan sinne paikalle ja katsotaan miten käy. Ei tämä ääni ainakaan pahemmaksi muuttunut. Tosiaan viimeksi siinä kuului heti sitä säksätystä, silloin ehkä oli konekin vähän enemmän lämmintä. Laitoin VD40 tänne pussiin ja tänne tuon vanhan tiivisteen. Ajattelin, että jos sitä vähän liukiaisi. Mutta eihän tuommoinen kunnolla palannut karsta niin liukia mihinkään. Mutta kyllä tuosta josti näkee, että on siinä jonkunlaista osumaa kuitenkin tässä tiivisteessä ollut. Ei mennyt nyt kuitenkaan hukkaa vajaa 10 € tästä kuparilenkistä. Ja kiitos itse Savon Dieselille. Hyvää palvelua oli, vaikka en ehkä ihan koko kuukauden liikevaihtoa heille tuonutkaan. Nopeasti sai kuitenkin sieltä osaa.